Verkossa on aika paljon valokuvia rikotuista vaalijulisteista. Ja tässä Helsingin keskustassa, missä nyt tällä hetkellä ollaan, on itse asiassa aika vaikea löytää ehjää perussuomalaisten julistetta. Millainen ilmapiiri kuntavaalien kampanjoinnissa mielestäni tällä hetkellä valitsee? No jos tätä vaalijulisteisiin kohdistuvaa sabotaasia käytetään mittarina, niin ilmapiiri on kyllä heikompi kuin se on ollut missään aiemmin näkemissäni vaaleissa. Ajan pyörällä joka aamu kierroksen matkalla töihin ja käyn katsomassa lähiseudun vaalijulistetelineet. Joka päivä kaikki näkemäni perussuomalaisten vaalijulisteet on joko töhritty, rikottu tai viety telineistä. Ja tilanne on yleensä se, että kaikkien muiden puolueiden vaalijulisteet ovat ennallaan, joten ei voida sanoa, että kyseessä olisi yleinen vandalismi, vaan se on nimenomaan perussuomalaisiin kohdistuva vandalismi. Ja ehkä huolestuttava yksityiskohta vielä on, että tällainen tihutyö alkaa rakenteellistua. Porissa me näemme, että sosiaalidemokraattien ehdokkaana oleva kaupungin tiemestari oli ohjeistanut poistamaan perussuomalaisen ehdokkaan vaalijulisteita lyhtypylväistä. Ja kyseessä oli tietysti hänen selityksensä mukaan väärinkäsitys, mutta tämän selityksen uskottavuus jääköön sitten itse kunkin arvioitavaksi.